videot löytyy siis tosiaan samalta soittolistalta, niin pääsette katsomaan myös kaikki muutkin joulukalenterin luukut. Hei, tässä videossa mä vähän nyt naputtelen tällaista Suomen eläinsuojelulta eli SEYltä tullutta joulupostikorttia. Ja nyt heti alkuun mä vähän kerron, että mitä mulle kuuluu, mitä mä oon tehnyt, missä mä oon ollut. Ja sitten sen jälkeen mä tulen vastaamaan vähän jouluisiin kysymyksiin. Pääsette tutustumaan minun ja mun jouluperinteisiini. Ja nyt tässä kun mä kerron vähän kuulumisia, niin mä koskuttelen vähän täältä kauempaa ja sitten voidaan tulla myöhemmin vähän lähemmäs. No niin, mennäänpäs nyt heti alkuun. Elikkä mitä mulle kuuluu. Ja mullehan kuuluu ihan hyvää. Mä oon tosiaan palannut takaisin Alemaan töihin. Mä olin tuossa alkuvuoden työharjoittelussa ja sitten kesän ajan mä tein siellä samassa paikassa ihan vakkaripalkalla myöskin töitä. Mutta siellä ei valitettavasti ollut vakituista työpaikkaa tarjolla. Niin siellä samaan aikaan mun kanssa lopetti sitten 3 muutakin määräaikaista työntekijää. Ja muutenkin on todella huonot työmarkkinat tällä hetkellä, että nyt kun mä pian valmistun toivottavasti tradenomiksi, niin oikeasti vakkarityöpaikan saaminen on varmaan ihan mahdotonta. Mutta siihen työnhakuprosessiin mä ryhdyn sitten, kun mun opinnäytetyö on valmis. Ja se alkaa olemaan oikeasti ihan kohta valmis. Voitteko kumitella? Oikeasti vihdoin. Mä yritän tosiaan saada mun opparin valmiiksi vielä tämän vuoden puolella. Elikkä sitten oikeastaan virallinen valmistuminen tulee olemaan vasta niin kuin ensi vuoden helmikuussa. Kun siinä on sitten, kun mä pistän sen ensimmäiseen tarkistukseen ja se menee vielä toiseen tarkistukseen ja sitten siinä on kaikkea kypsyysnäytettä ja opponointia ja kaikkea tollaista välissä. Niin siihen menee kyllä vielä aikaa sitten, että se ei ole ihan niin nopea prosessi kuin mitä voisi kuvitella. Mutta pääasia on se, että minä valmistun tuolta koulusta vihdoin ja viimein ja voin sitten keskittyä työntekoon taas vähän enemmän ja kenties näiden videoiden tekemiseen. Ja siitä puheen ollen mä oon tehnyt mun Noorammin YouTube-kanavalle pari videota tässä, joten jos esimerkiksi teitä kiinnostaa tämä mun valoverho, että miten mä oon sen pystyttänyt ja kaikki muu tämmönen sisustusjuttu, mitä mä oon kotona tehnyt, niin käykää katsomassa mun videoita, mä voin linkata tähän. Mä oon tehnyt esimerkiksi videon Sanna sisustaa satasella ja siellä mä laitan ja pystytän tämän valoverho-viritelmän. Käykää katsomassa myös se video. Mutta joo, eipä mulle mitään sen kummempaa kuulu. Täällä mä oon opparia vääntänyt ja käynyt töissä ja perustamasta arkea. Vähän on nää videot jäänyt, koska musta tuntuu, että mä en oo siis ite edes kattonut muidenkaan ASMR-videoita. Mä oon jotenkin ihan lopahtanut tästä skenestä ulos ja en niin kuin ite enää kuluta melkein yhtään ASMR-sisältöä, joka on tosi harmi, koska mä tykkään ihan hirveästi ASMR-videoista ja kaikista suomalaisista ASMR-jutubettajista. Ja on ollut ihan sikakiva, että me ollaan nyt järjestetty yhdessä tämmönen kalenteri, niin päästä sitten kaikkien meidän kanaville vierailemaan vuorotellen. Ja musta tuntuu, että mun tummat silmänalaset näkyy tosi jotenkin voimakkaasti tässä valotuksessa. Mä oon tosi pahoillani siitä. Saisin huomata jotenkin, vitsi, tää on ihan sairaan kirkas. Mua sattuu silmiin tosi paljon nyt. Mun täytyy ehkä laittaa vähän himmeämmälle näin. Noniin. Katsotaanpas nyt sitten. Kokeillaan nyt tälleen tämmöstä lähikuiskailua. Mulla on tää mikki mun kädessä. Mä en tykkää yhtään siitä, että tästä kuuluu tämmönen. Mä en tykkää yhtään siitä, että tästä kuuluu tämmönen ääni, kun tähän koskee käsin ja käsiä liikuttaa tässä mikkiä vastaan. Niin mä yritän pitää tätä tosi paikallaan. Mut joo, hei, nyt mä luen täältä netistä vähän jouluisia kysymyksiä. Mikä on lempi jouluruokasi? No siis, mä en kyllä oikeesti tykkää jouluruoasta yhtään, joka on ehkä joillekin vähän järkytys, mutta mä oon tosi nirso, että mä en tykkää kinkusta, en kalkkunasta, en laatikoista, en yhtään mistään. Että mun joulupöydästä sitten onneksi meillä on kotona ja näin niin löytyy siis ihan tavallista uunilohta, ei savustettua lohta, koska se on todella pahaa. Savunmaku on myös tosi kummallista, miten ihmiset voi syödä savunmakuisia juttuja. Anyway, ihan tavallinen uunilohi ja sitten tavalliset keitetyt perunat, niin se on tosi hyvää. Ja sitten meillä on kyllä jouluna perinteenä tehdä kotijuustoa, niin se on kyllä ehdottomasti herkkuu, niin kuin näistä kaikista suolasista. Mikä joulumakeinen tai herkku on sinulle pakollinen jokaisena jouluna? Niin joulumakeinen. No, mä en tiedä lasketaanko suklaata. Ei ehkä lasketa, mutta toisaalta konvehtirasiat on kyllä niin joulujuttu. Niin varmaan sitten ehkä ne konvehtijutut. Esimerkiksi se pannan konvehtirasia on mun mielestä tosi hyvä. Tykkään siitä ehkä eniten noista niinku perus konvehtirasioista. Millainen on unelmiesi joulukuusi? Aidon vai tekokuusen kannalla?
niinku aidoskuusessa on toki tunnelmaa ja se tuoksu ja kaikki, mutta ne neulaset, vitsi niitä löytyy sitten paljon ja joka paikasta, niin ihan sen takia mä valitsin ehkä sen tekokuusen. Ja mä itse unelmoin kauheasti joulukuusesta, mutta koska meillä on noin kissat, niin ne tykkää kauheasti syödä kaikkea muovia, niin sen takia no joulukuuset on, tekojoulukuuset on ehkä vähän vaarallisia huonoja, niin sen takia meillä ei ole joulukuusta. Joo, aito joulukuusi noiden kissojen kanssa menisi, että mun porukoilla on ollut aito joulukuusi joka vuosi. Niin siihen ne on kyllä tottunut, mutta mä en sitten jaksa siivota sitä, niin sen takia ei ole ollut nyt joulukuusta. Mutta sitten koristukset, ehkä mun unelma olisi saada jotain Hello Kitty pehmoleluja se täyteen. Ja sitten myös noita Stray Kids ja 80s, semmosia pehmoleluja, mitä niillä on, niitä hienoja, mitä mulla löytyykin. Ja sitten esimerkiksi photocard ei voisi laittaa roikkumaan ja kaikkea, ai vitsi, se olisi niin hieno kuusi. Mut joo, ihan perinteisetkin joulukoristukset käy. Mikä on rakkain joulumuistosi? Mulla ei kyllä varmasti ole yhtä ylitse muiden, mutta todella basic ja tylsä vastaus tulee nyt tähän semmonen, että läheisten kanssa oleminen on kyllä ihan hirveän kivaa. Että se, että syödään yhdessä kunnolla saman pöydän ääressä ja sitten jutellaan ja vietetään aikaa ja sitten lahjojen avaaminen ja kaikki. Siis todellakin se tunnelma ja semmonen jännitys on aivan ihanaa. Tykkään tosi paljon, että se on kyllä ehdottomasti parasta joulussa ja niinku rakkain joulumuisto kaikista jouluilta on se yhdessä vietetty aika. Mikä joululaulu saa sinulle parhaan fiiliksen? No en kyllä osaa nimetä yhtäkään, mutta en ole mikään joulumusiikin heitteri yleisesti, että kyllä tykkään. Ihan ok joulumusiikki on ja sitä välillä kuuntelenkin, mutta en mä osaa nimetä yhtään, että en mä niin paljon kuitenkaan kuuntele. Oletko enemmän aatto- vai joulupäivä-ihmisiä? No ehdottomasti aatto. Onhan siinä se semmonen jännitys ja kaikkia meillä kyllä on perinteenä antaa lahjoja, niin onhan se kivaa. Et sitten seuraava päivä on jo semmonen, niin että vähän tunnelmaa jo silleen tasaantunut. Niin kyllä siinä aatossa on semmonen tietty jännitys ja tunnelma. Kaikki ne telkkariohjelmat ja kaikki kun tulee, niin tosi kiva, tykkään aatosta kyllä enemmän. Pahoittelut, toi kamera vähän liikahti, koska toi meinas kaatua. Tää on niin surkea tää mun teline, missä tää mun puhelin on aina kun mä kuvaan. Minkä jouluelokuvan katsot joka vuosi? No ei mulla kyllä ole mitään tiettyä, mitä mä katson joka vuosi, mutta ehkä mä voisin tähän vastata sitten mun lempijouluelokuvan, joka on kyllä varmaan Yksin kotona, ykkönen. Ja se kakkonenkin on ihan jees, mutta ykkönen on ehdottomasti paras. Niin sen mä voisin kyllä joka joulu oikeesti katsoa, jos vaan jaksaisin ja muistaisin, mutta joo, se on kyllä mun lemppari, mutta en mä katso joka vuosi edes välttämättä yhtäkään jouluelokuvaa. No kyllä mä aika usein oikeastaan katon, mutta ei se ole pakollinen juttu mulle. Pidätkö enemmän lahjojen antamisesta vai saamisesta? Ei vitsit. Tää kysymys tulee aina. Enkä mä tiedä mikä siihen nyt vastaus sitten olisi. Mä tykkään kyllä niinku molemmista oikeesti melkein yhtä paljon. Antaminen vai saaminen? No periaatteessa on se saaminen kivempi, kun sitten sadittiin juttuja. Sitten tarvii ite niinku pohtia mitä mä annan toiselle lahjaksi, kun joskus on hirveän tuskan takana miettiä mitä mä oikein hankin toiselle. Niin mutta mun mielestä on aina tärkeää, mä arvostan ihan hirveästi ihmisiä, jotka kysyy suoraan, että mitä sinä haluat joululahjaksi. Ja jos ei halua mitään, niin sä et hanki mitään. Piste. Että mä oon kyllä kans, tai mä oon kyllä semmonen jo lahjojen toivoja, että mä haluan exactly jonkun tietyn jutun, enkä mitään muuta ihan oikeesti. Että jos sä ruvat sooloilemaan ostamalle turhaa krääsää, niin sit se ärsyttää mun tosi paljon. Että no joo, en mä tiedä. En osaa valita periaatteessa kumpi on parempi kuin toinen. Ihan sama. Millaista joulutunnelmaa arvostit eniten, rauhallista vai riahakkaan iloista? Ehdottomasti rauhallista joulua, että semmonen niin kuin todella kiva tunnelma, rauhallista ja semmoista iloista, mutta ei mitään riahakasta, että meillä ei kyllä ole mikään ryypiskelyjouluun ikinä kuulunut. Totta kai vaikka jotain viiniä tai jouluolutta voi juoda, mutta se on silleen yksi lasi ja eikä oikeasti mitään ryyppyjuhlaa kyllä ole. Niin rauhallinen joulu ehdottomasti. Tykkäätkö viettää joulun kotona vai matkustaa johonkin? Kyllä mä tykkään ehdottomasti viettää joulun kotona. Mun ehkä salainen haave on kumminkin se, että voisi joskus matkustaa johonkin ihan oikeasti Lappiin, johonkin vuokramökillä ja järjestää siellä kivan joulun joidenkin läheisten perheen tai sukulaisten kanssa. Se olisi tosi kivaa. Mutta se on sitten kyllä oikeasti aikamoinen projekti ja kyllä siihen varmasti rahaakin menee hirveästi, mutta kotona ehdottomasti ihan parasta olla siinä omassa mukavassa kotona ja pyjama päällä sitten viimeistään illan päätteeksi. Mikä on suosikkisi glögissä? Rusinat ja mantelit vai ei ollenkaan mitään?
punainen on niinku semmonen, että mä en sitä väriä valitse yhtään missään muualla kuin jouluisissa jutuissa, niin ehkä sitten se punainen, että punaisesta mä en oikein muuten välitä, mut joulujutuissa se meni. Aloitatko jouluhympän aikaisin vai vasta juuri ennen aattoa? No joskus mä oon ollut silleen jo melkein marraskuun puolivälissä ihan tosi innossani joulusta ja niinku laittanut joulukoristeet esiin melkein, no joskus jopa jo marraskuun alussa, mutta se vähän ehkä nyt vaihtelee. Tänä vuonna mä oon ollut tosi myöhässä, että mä laitoin ekat koristeet vasta niinku marraskuun lopussa ja silleen niinku, että pitäisikö nyt kaivaa tuolta, että on hirveä homma. Enkä mä paljon edes jaksanut laittaakaan tänne esille, että näköjään vähän vaihtelee vuosista, mutta kyllä mä tykkään joulukoristeista ja tykkään laittaa niitä ja yleensä on aika malttamaton niiden kanssa ollut. Jos voisit viettää juuri sinun näköisesi joulun, millainen se olisi? No niin, kuvaillaanpas nyt sitten ihan koko joulupäivä tai jouluaaton päivä. Vai oliko se niinku koko joulu? No ihan sama, mä kuvailen jouluaattopäivän. Täydellinen jouluaattopäivä alkaa sillä, että mä oon nukkunut levollisesti ja rauhassa, koska monesti mua saattaa jännittää aika paljon, jos mä nukun katkonaista on tai sitten väsyttää paljon ja pää särkee, niin toivottavasti nukkuisin hyvin. Heräisin sitten aamulla ilman herätystä ja telkkarista tulisi niitä ihania jouluohjelmia aamulla ja sitten olisi jotain ihanaa herkullista riisipuuroa aamulla, ihan parasta. Oikeasti riisipuuro on niin hyvää. Joo, ja sitten pikkuhiljaa siirryttäisiin viettämään aikaa yhdessä, eli mä siirtyisin esimerkiksi mun porukoille ja sinne tulee sitten mun veljen perhettä ja muita läheisiä, niin siellä sitten odotellaan kun ruoka valmistuu ja päästään joulupöydän ääreen. Ai vitsit, kaikki syö pitkään ja hyvin ja sitten siinäkin telkkarissa jouluohjelmia tulee ja näin. Semmoista ihanaa tunnelmaa ja sitten syömisen jälkeen pieni ruokalepo ja sitten pikkuhiljaa siirrytään niihin lahjoihin ja näin. Ja sitten itse asiassa